Edellisellä videolla teimme tuttavuutta Kalevalan ensimmäiseen naishahmoon, Luomisen emoon Ilmattareen. Ja nyt jatketaan Ainosta, joka on Kalevalan ensimmäinen varsinainen naishahmo. Ja koska Suomessa on tähän aikaan vuodesta aika kylmä, näin joulukuussa, niin jatketaan tätä meidän keittiössä. Siellä näkyy taustalla jääkaappimagneetit näin arkisesti. Kalevalan tarina käynnistyy oikeastaan siitä, kun Väinämöinen on syntynyt Ilmattaresta ja elelee Väinölän kankailla lauluja laulellen. Ja Joukahainen, laihapoika lappalainen, kuulee, että on tällaisia suuria tietäjiä. Ja mikä on ensimmäinen tunne, jota Kalevalan alussa tunnetaan? Kateus. Joukahainen alkaa kadehtia Väinämöistä, laulajata, jota pitää suurempana itseänsä ja haluaa haastaa Väinämöisen tietokilpaan mitatakseen omia taitojaan. No, äiti varoittelee, että älä mene, et sinä Väinämöiselle pärjää, mutta Joukahainen ei kuuntele, vaan valjastaa tuliturppaisen ruunansa ja lähtee haastamaan Väinämöisen tietokilpaa. Mutta niinhän siinä käy, että Joukahainen häviää, Väinämöinen laulaa hänet suohon ja sieltä vapautuakseen Joukahainen tarjoaa aarteitaan, mutta ei Väinämöinen niistä välitä, vaan vaatii Joukahaiselta tämän nuoren Aino-sisaren itselleen. Joukahainen vapautuu ja Väinämöinen ilahtuu, mutta kun Aino kuulee kaupasta, hän itkee portailla 2 päivää. Ja äiti ei ymmärrä tyttären surua ollenkaan, vaan moitiskelee tätä, että mitä itket Ainoseni, kun olet saava suuren sulhon miehen korkean kotiin. Aino, kaunosielu, ei saa sanottua, että no en halua mennä sille vanhalle miehelle, vaan kiertelee ja kaartelee, että no tuotapa itken ihanuutta ilman kaiken ja suloutta kuun komean, jotka joutuisi nyt jättämään, jos Väinämöiselle vaimoksi menisi. Siihen loppuisi huolettoman tytön elämä. Mutta kukaan ei Ainon surua ymmärrä, eikä hän oikein saa sitä kerrottua. Hän kulkee murheissaan maita ja mantuja ja kohtaa Väinämöisenkin, joka kohtelee Ainoa tosi tylysti, vaikka onkin suuri tietäjä. Väinämöinen puhuu Ainolle, kuin tämä olisi hänen omaisuuttaan. Ja Aino suuttuu, piskaa helyt rinnoiltaan ja ilmoittaa Väinämöiselle, että ei tule tälle eikä muille. Mutta kohtaloa ei käy kääntäminen, vaan Aino tosiaan on luvattu Väinämöiselle ja tälle hänen on mentävä. Kun Aino sitten murheen alhossa kulkee maita ja mantuja, niin hän tulee meren rantaan ja näkee vedestä tämmöiset kisailevat luonnottaret ja päättää mennä luonnotarten mukaan veteen. Hän käy kivelle, joka on kullan paistavainen, mutta paasi onkin irti pohjasta ja pettää ja Aino hukkuu. Mutta näin tylysti tämän kaunosielun tarina ei kuitenkaan Kalevalassa pääty. Lönnrot kursi Ainon tarinan useista erillisistä kansanrunoista ja se jatkuu niin, että kun Väinämöinen on vesillä, suree nuorikkonsa kuolemaa, hän lähtee pyytämään tämmöisiä mystisiä vellamonneitoja. Niin hän saakin sellaisen saaliikseen, mutta ei tunnista tätä olentoa, joka on osaksi nainen, osaksi kalaa. Vähän epäselvää, minkälainen olento se edes on. Väinämöinen tarttuu puukkonsa paloitellakseen sen kuin minkä tahansa olennon, jolloin tämä Aino vellamonneito karkaa häneltä ja ilmoittaa Väinämöiselle, että en ollut merilohia, syvän aallon ahvenia, olin kaponeiti nuori, sisar nuoren Joukahaisen, kuta pyit kuun ikäsi, puhki polvesi halasit. Ja sitten Aino häviää veteen, tai tämä vellamonneidoksi muuttunut Aino häviää veteen, eikä hänestä kuulla Kalevalan tekstissä sen koommin. Ainon tarina alkoi puhutella minua, kun julkaisin muutama onnellisen sattuman seurauksena 2006 esikoiskirjani Alkuvedet, jossa palasin 90-luvun omiin lapsuuskokemuksiin, lamavuosiin, jolloin vanhemmistani tuli takausvelallisia ja suku riitautui, ja se oli aika vaikea, pelottavakin aikaa minulle nuorena tyttönä. Ja nuo muistot alkoivat tulla pintaa sitten myöhemmin. Olin tullut jo äidiksi ja avoimen yliopiston kirjoittajakurssilla, kun oli yhtäkkiä lupa kirjoittaa mistä vaan, niin muistot alkoi vyöryä paperille. Ja paikallisen kustantamon edustaja piti siitä tekstistä ja siitä tosiaan syntyi tämä kirja. Ja sitten kun näin tuon graafikko Terhi Ekebumin suunnitteleman kannen, niin minulle se oli ihan kuin Aino. Jostain oli jäänyt mieleen Kalevalan Ainon tarina. Ja tartuin Kalevalaan ja luin, että miten se Ainon tarina meneekään. Ja järkytyin vähän siitä, että tämä ihanainen Aino
jota Väinämöinen itselleen havittelee ja jota on myöhemmin kuvattu taiteessa ehkä enemmän kuin ketään muuta Kalevalan naishahmoa yllättäen. Tämmöinen nuori, kaunis tyttö on puhutellut varsinkin miestaiteilijoita. Niin, että hänen tarinansa voi loppua noin epäreilusti. Lähdin sitten vielä opiskelemaan, vaikka olin jo valmistunut toimittajaksi, niin kirjallisuutta. Ja kun kysyin Jyväskylän kotimaisen kirjallisuuden silloiselta professorilta Leena Kirstinältä, että miten hän tulkitsee Ainon tarinan, niin Leena sanoi, että hänestä se on kuin klassisen anorektikon kuvaus. Siis sillä tavalla, että Aino ei ole kotona omasta kehossaan, eikä löydä paikkaansa maailmasta, vaan sitten hukkuu tuon puoleiseen. Ja tuo Leenan tulkinta kolahti sillä tavalla kyllä, että kun itsellä oli hankalaa, niin tarinat, mielikuvitus, kirjat, kirjoittaminen on aina tuntunut ikään kuin turvapaikalta ja ehkä vähän pakopaikaltakin. Lähdin sitten tutkimaan ensin gradussani ja myöhemmin väitöskirjassa ja sitten tietokirjassakin Kalevala-naista ja varsinkin Ainon tarinaa, että onko tosiaan niin, että Kalevalassa tässä Jöötissä kirjassa Aino häviää sinne aaltoihin, eikä hänestä sitten enää kuulla. Ja tulkitsin niin, että itse asiassa voidaan ajatella, että Ainon ääni tulee kuuluville vielä Kalevalan loppupuolella, kun Kalevalan miessankarit ovat lähdössä ryöstämään Pohjolasta Louhelta Sampoa, tällaista ihmeitä jauhavaa taikamyllyä, niin heidän matkansa päättyy suuren hauen harteille. Muut yrittävät ensin ottaa sitä petoa hengiltä, mutta Väinämöinen on ainoa, joka siinä onnistuu. Kalasta tehdään kansaa ravitseva keitto, ja kun se on syöty, niin Väinämöinen pysähtyy katselemaan kalan luita ja miettii, että mitä hän näistä tulisi. No, Ilmarinenkin tuumaa, että ei tule tyhjästä mitään, kalan ruotasta kalua, ei seponkaan pajassa, miehen mahtavan käsissä. Mutta Väinämöinen keksii, että tokihan niistä tulisi vaikka kalanluinen kanteloinen. Hän rakentaa tämän ihmeellisen soittimen, näin saa alkunsa Suomen kansallissoitin Kalevalan mukaan. Ja kaikki kynnelle kykenevät yrittävät sitä soittaa, mutta kauhea on vongutus ja ukko uunilta urahtaa, että viekää se tekijän itsensä käsiin. Ja kun Väinämöinen alkaa soittaa sitä, niin sen ääni on niin ihana, että kaikki maan, veden ja ilmankin olennot liikuttuvat. Monet kyyneliä alkavat itkeä ja Väinämöinen itsekin itkee ja hänen kyyneleensä menevät aaltojen alle ja sitten sotka noutaa ne sieltä Väinämöiselle ja ne ovat helmiksi heristyneet. Ja kirjallisuuden tutkijana sitten kun pohdin, että no miten mitä tämäkin kohtaus tarkoittaa, niin tein tämmöisen tulkinnan, että mitä jos tässä kohtauksessa kuuluu nyt Ainon ääni ja ikään kuin Väinämöinen, joka edustaa tämmöistä ikiaikaista viisautta, niin Väinämöinen saakin yhteyden sinne tuonpuoleiseen taiteen, musiikin maailmaan. Väinämöinen on myös muusikkosoittaja. Ja hän näkee niissä kalanluissa tietäjänä enemmän kuin muut, rakentaa niistä tällaisen uuden soittimen, ja kun hän soittaa sitä, niin juuri sieltä vellamonneidon maailmasta, minne Aino häviää, niin sieltä saatudun kalan luissa ikään kuin soi se semmoinen Ainon herkempi ääni, joka sitten Väinämöisen avulla tulee kuultaville ja se liikuttaa kaikkia ihmisiä heidän tunnemaailmaansa. Koska Ainohan on Kalevalan hahmoista se, jolla on ehkä lujin yhteys omaan tunnemaailmaan. Ja tämä on mielestäni ehkä Ainon hienoin anti Kalevalassa. Voidaan ajatella, että hänen äänensä tai hän hahmona haluaa tuoda ihmiset omien tunteidensa, oman sisäisen maailmansa äärelle. Ja tämä on niin kuin Ainossa uutta. Voidaan ajatella näin Kalevalan kontekstissakin, että perinne on arvokasta perinteenä sinänsä totta kai, mutta miten se puhuttelee meitä ja meidän tunnemaailmaa tänä päivänä. Tämä Ainosta.